Tämän ja paljon muuta näette 31. tammikuuta Hyvän olon keskuksessa, Pirtissä, Kurkisalissa kello 18 alkaen. Kaikki tervetuloa ja ilmainen sisäänpääsy. Eikä siinä vielä kaikki. Tadadaa! Arvomme siellä keskiviikkona festarilipun loistovestarille Jonnulle, joka on elokuussa. Siellä on Anne Mattila, Stig, Per Kynterovaara ja Vauhko Varsa. 1, 2, 3, Tervetuloa! Ykkönen. Yeah.